Valtimon pohjoiset kylät, Rumo, Koppelo, Puukori, Verkkojoki, Rasimäki ja Pajukoski ovat mukana kyläkelpaa matkamaalle tapahtumassa ensi kesänä. Seuraavaksi kylien suunnittelemista toimista. Hyvää huomenta ja tervetuloa kaikki mukaan kuuntelemaan meidän kyläkelpaa matkamaalle tapahtumasta ohjelmasuunnittelua. Olemme tällä hetkellä Valtimon Puukarissa, Puukarin pysäkin Hirsiaitassa, keskustelemassa ja kaavailemassa ohjelmatapahtumaa. Tämä kyläkelpaa messujen ideahan lähtee Keski-Suomesta Korpilahdesta ja jokainen vuosi se sitten kiertää jossakin muualla maalaiskylissä ja heinäkuun aikana tämä kyläkelpaa matka maalle on sitten Valtimon pohjoisissa kylissä. Ja kyläkelpaa tapahtuma ottaa itse asiassa varaslähdön jo 23.6. Räsimäellä. Satu Tanskanen, kerrotko, miten alkaa pohjoisten kylien kyläkelpaa matka maalle? No niin, minä vähän luntaan tästä paperista, kun itse asiassa minä en ole rasimäkeläisiä naapurikylältä Verkkojoelta, mutta kun ei ole ketään rasimäkeläisiä paikalla, niin katsotaan. Eli 23.6. on tämmöinen varaslähtötapahtuma, jota vietetään, joka tarkoittaa sitä, että se on ortodoksinen juhannusjuhla Elomäen Tsasounassa. Ja Rasimäellä on runsaasti tapahtumia tämän kyläkelpaa tapahtuman aikana. Siellä on muun muassa ikoninäyttelyitä, munkkikahvilaa, Rasimäki-sivakka, kylätutkimuksen 30-vuotishistoriikkia tutkaillaan. Kuitenkin tämä varaslähtö, eli Elomäen messu Elomäen Tsasounassa tapahtuu 23.6. ja itse tämä kyläkelpaa tapahtumat jatkuvat vasta heinäkuun puolella. No kyllä, siellä on tämmöinen kyläpäivä, koko päivän kestävä teema, jossa on erilaisia vierailuja hevos- ja lypsykarjatiloille, koirien tottelevaisuusnäytöksiä ja tämmöinen karjalainen erikoisuus hyvin Rasimäelle sopiva, eli tämmöisiä opastettuja kyläkierroksia karjalan kielellä. Ja Tsasounan ovet ovat avoinna ja tapahtumat jatkuvat kyläseminaaripäivällä heinäkuun 3. päivä, joka on yhteistyössä Joensuun yliopiston kanssa tehty, jossa on muun muassa tämmöinen näyttely tästä kylätutkimuksesta. Rasimäkihän on, hyvin suuri osa Rasimäen asutuksesta on siirtokarjalaisia ja sen takia tämä karjalaisuus istuu hyvin ja samoin myöskin ortodoksisuus Rasimäen kylään. Ja ilmeisesti täällä nyt vierailijat pääsevät tutustumaan hyvin tavalliseen kylän elämään Rasimäen kohdalla. No kyllä, jos nyt olen oikein käsittänyt, niin rasimäkeläiset ovat halunneetkin tästä tämmöisen hyvin kansanläheisen tapahtuman, eli ovet tavallisien kyläläisten asumuksiin ja paikkoihin ovat avoinna. Ja sitten 5.7. vielä siellä on tapahtuu ortodoksisessa Tsasounassa. Kerrotko vähän siitä? Kyllä siellä on tämmöinen kylätapahtuma, päätösliturgia ja luento ortodoksisuus tutuksi, jossa on vetäjänä isä Andrei. Ja tämä ortodoksisuus tutuksi luento on avoin kaikille ortodoksisuudesta kiinnostuneille, eli sinne voi tulla niin kirkkoon kuulumattomat kuin luterilaisetkin. Ja sittenhän täällä on vielä näitä näyttelyjä kylätutkimuksesta. Valtimon kirjastosta löytyy heinäkuun ajan Rasimäki-Sivakka 30-vuotisen kylätutkimuksen historiikista kertova näyttely. Kyläkelpaa matkamaalle jatkuu ja seuraavaksi me menemme Puukariin. Ja Pirjo Korhonen on täällä Puukarin pysäkin aitassa kertomassa, mitä Puukarin ja Nuolijärven osalta löytyy sitten ohjelmana. No, Puukarissa meillä on tällaiset rompepäivät ja ne toteutetaan sillä, että kaikki voivat tuoda ylimääräisiä noin sanottuja rompeita myytäväksi sinne, ja maamiesseurantalkooväki sitten huolehtii niitä tavaroiden myynnistä ja samalla pitää buffettia siellä. Eli tämä rompepäivät on sellainen, että itse kukin voi päästä eroon sellaisista tavaroista, joita ei enää käytä tai joista jostakin syystä haluaa päästä eroon. Joo, ja ehkä se on toiselle henkilölle sitten
sellainen kiva hakea pienellä rahalla sieltä jotakin, mitä nyt kuvittelee tarvitsevansa. Ja nämä rompipäiväthän ovat 9.10.7. Puukarin maamies talolla, maamiesseuran talolla. Sitten siellä on myöskin hyvin mielenkiintoinen ohjelma-aihepiirinsä Marjapaikka Haverisessa. Kerrotko siitä pikkuisen? Joo, Marjapaikka Haverinen on luonut järjestää tällaisten elämysten ekstraviikon silloin heinäkuun ensimmäisellä viikolla. Siitä ei nyt tällä hetkellä ole sen enempää, mutta tulkaa katsomaan, niin paremmin tiedätte asiasta. Mutta kuitenkin Terttu Haverinen aikoo esitellä siellä tällaisia astrologisen kartan tulkintaa. Eli jos joku on kiinnostunut tietämään henkilökohtaiseen astrologiaan liittyvistä asioista, niin voi sitten mennä sinne Tertun juttusille. Sitten Puukari on vielä hyvin kuuluisakin jollakin tapaa paikkakunnalla museostaan. Juu, täällä Murtovaaran talomuseo on tuolla Halmejärvellä. Kyllä, tuosta Kuutostieltä matkaa sinne on tuommoinen 17 kilometriä, mutta kannattaa sinne vaaran päälle nousta, sillä se on sellainen Vaara-Karjalan asutuksesta kertova museo 1700-1900-luvulle. Ja tämän museon omistaa Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiö. Eli jos me tällainen karjalainen asumismuoto ja se kulttuurin näkeminen kiinnostaa, niin kannattaa käydä Murtovaaran talomuseossa. Lisää informaatiota varmasti saa täältä Puukarin pysäkiltä. Ja kaikille, jotka tulevat tänne Kyläkelpaa matkamaalle tapahtumia, niin tässä Kuutostien varrella Puukarin pysäkki palvelee teitä. Täällä on ruokailupaikka ja täällä voi myöskin majoittua edullisesti ja hyvin, taso on oikein hyvä. Puukarin pysäkiltä alkaa myöskin Talonpojan taival retkeilyreitti ja infohan Puukarin pysäkistä saa kaikista näistä tapahtumista samoin kuin talon.